WhatsApp. Käydään tänään läpi sitä, miten elää todella pienillä tuloilla silloin, kun sun yritys on ihan niin alussa, että se ei vielä tuota. Ei kuule ne suuret tulot, vaan ne pienet menot. Se on oikeasti se mantra, mitä mä oon itselleni toistellut ja mitä mä olen itse toteuttanut, koska mä oon käsityöalalla. Mä oon ollut nyt 3 vuotta käsityöalalla. 3 vuotta sitten mä perustin Noitametsän. Avasin Instagram-tilin Noitametsälle. Ja ei mulla vielä siinä vaiheessa ollut minkään maailman käsitystä siitä, että mitä Noitametsä niin kuin tulee olemaan. Ei mulla ole vieläkään siitä mitään käsitystä. Se muokkautuu ja muuttuu koko ajan. Ja sen takia, koska mä oon tällainen multitalentti ADHD-ihminen, joka muuttaa mielenkiintoansa hyvin usein, niin mulle on tosi vaikeaa ollut suunnata minun yritystä vain yhteen tiettyyn suuntaan, joka tekee yrittäjyydestä äärimmäisen hankalaa, koska joka puolelta toitotetaan sitä, että sun pitää valita se sun tie ja mennä sitä kohti. Sulla pitää olla yksi tuote, mitä sä lähdet viemään, tai niinku, että jos sä teet koruja, niin sä teet silloin koruja. Ja sä teet niitä niin pitkään, että sä niinku pärjäät sillä. Tai sitten et. Niin tämmöiselle ihmiselle, jolla on hyvin tällaisia multitalenttia, moniosaajan piirteitä, joka kyllästyy äärimmäisen helposti, niin se on ihan äärimmäisen vaikea reitti ja se on ihan mahdoton reitti. Joten mä en ole ihan vielä keksinyt sitä, että kuinka mä saan tämän oman multitalentteuteni niin kuin tuottamaan niin hyvin, että mä voisin sanoa, että nyt mä pärjään mun yrityksellä. Mutta se jääköön tulevaisuuteen, koska mä toivon, että niin tapahtuu. Mä pyrin koko ajan siihen, että mä pystyisin tekemään niin. Mutta palaan siihen sitten, kun sen aika on. Nyt mä olen aivan ekspertti siinä, kuinka eletään erittäin pienillä tuloilla. Ja mä ajattelin, että mä teen tästä videon, koska tää voi olla arkipäivää myös muille. Jotkut teistä jo tietää, että mulla on paljon eläimiä. Mulla on 2 hevosta, vuohi, kana, kilpikonna, kissa, 2 koiraa ja mulla on omakotitalo, asun maalla. Niin kun siis vois kuvitella, että mun menot ois ihan järkyttävän isoja, mutta ne ei ole. Mä vähän valikoin näitä teille. Ja siis suurin kulu mulla on eläimet. Niitä on monta. Ne on eittämättä suurin kulu, mitä mulla kuukaudessa tulee. Ja se tulee ihan eläinten ruuasta, koska ei eläimille voi syöttää mitä tahansa paskaa, vaan niin kuin jokaisella eläimellä on omat tarpeensa ja mitä lajin mukaisesti niille on hyvä syöttää. Ja se on kaikista suurin kulu, että mitä mulla on kuukaudessa. Mutta se, että esimerkiksi hevoset, ne on mulla omassa pihassa, omissa tiloissa, niin ne elää ostoheinällä, talvet, kuivaa heinää, ostoheinää, joka on iso kulu. Mutta mulla ei ole niinku tavallaan semmoisia pitopaikkakustannuksia. Eli jos mulla olisi esimerkiksi jossain täyshoitotallissa hevoset, niin ei varmaan 500 € kuukaudessa per hevonen riittäisi. Mutta nyt niiden kulut on käytännössä kuivaheinä ja kivennäiset. Ne ei ole semmoisessa aktiivikäytössä, ne ei tarvii lisärehuja. Hevonen elää laadukkaalla heinällä ja laadukkailla kivennäisillä. Ja koirat. Mä syötän koirilleni hyvin sekalaista ruokaa. Vähän riippuu aina mitä sattuu olemaan, mutta mä teen itse. Siis mä teen niille semmosia lihapuuroja ja sitten
siis munhan kaikki eläimet syö niin kuin mun ruoan tähteet, tai siis ne, niin kuin mitä esimerkiksi jää yli jostain ruoasta, niin ne menee jollekin minun eläimelle. Eli mulla ei tule yhtään. Ainoa, mitä mulla menee kompostiin, on jotkut sipulinkuoret, jos mä en aio värjätä mitään niillä. Niin siis se, että mulle ei jää mitään, milloinkaan mitään, minkäännäköisiä ruoan tähteitä, koska aina on jollekin joku syöjä. Joo, eläinten ruoka, siitä ei säästellä. Se on semmoinen kulu, että mikä vaan on yksinkertaisesti. Se on iso kulu. Mutta koska eläimet on mun harrastus ja eläimet on se, joka pitää minut järjissäni ja se, että joka minut saa lähtemään lenkille, joka minut saa nousemaan ja pysymään niin kuin semmoisessa arkirytmissä, ne helpottaa ihan valtavasti minun toimintakykyä, koska ne on käytettävä lenkillä, ne on ruokittava, ne on hoidettava. Eläinten kuluista esimerkiksi hevosten kaviot, niin mä oon käynyt hevosten niin kuin peruskengityskurssit. Mä osaan vuolla ne, mä osaisin kengittää ne on tällä hetkellä avojaloin. Niin se on älyttömän iso säästö, että kerran vuoteen mulla käy eläinlääkäri raspaamassa hevosten hampaat. Ja sitten totta kai niin kuin yllättävät kulut, että jos eläin sairastuu, niin se on aina yllättävä kulu. Ja se on yleensä iso kulu. Et ne on semmoisia, joita ei toivoisi koskaan, mutta kyllähän niitä eläinten kanssa tapahtuu. Että siihen on vaan niinku varauduttava. Sitten mä maksan asuntolainaa. Mun taloni ei ole vielä omani. Mä oon ostanut tän 13 vuotta sitten. Ja mä ostin tämmöisen purkukuntoisen rintamamiestalon. Ja sitten mä otin remonttilainaa ja oikeastaan isän kanssa remontoitiin tätä ja milloin mulla oli minkä näköisiä ystävät tuli auttamaan ja milloin piikkasivat täällä niinku lattioita ja milloin mitäkin. Niin, ja siis no ainoat on, että mitä on niinku semmoinen totta kai ammattilainen tehnyt on putkityöt ja sähkötyöt, koska niihin ei riitä koulutus mullakaan. Mä maksan asuntolainaa pois. Mä otin sen sillä tavalla, että mä maksan puolivuosittain, koska se sopii paljon paremmin tähän mun systeemiin, että mulla ei välttämättä ole aina joka kuukausi tiettyä määrää rahaa laittaa niin kuin lainaan. Niin mä pystyn sillä puolen vuoden maksujutulla, niin mä pystyn heittämään aina silleen, että okei, jos mulla ei tässä kuussa on nyt laittaa ihan kaikkea tonne säästöön sitä lainaa varten, niin mä pystyn seuraavassa kuussa paikkaamaan sitä. Se sopii mulle ihan äärimmäisen hyvin, koska mä pystyn pitämään sen niin kuin silleen paremmin hanskassa. Se käy mun järkeen enemmän. Sitten totta kai kaikki perusvakuutukset ja kaikki tämmöiset, ne on vaan semmoisia asioita, joita on ja joihin pitää varautua ja ne niin kuin on tiedossa, että paljonko ne on. Sitten mulla on auto, joka on tällä hetkellä korjaamalla. Mä toivon, että se tulee sieltä elävänä takaisin. Mutta auton kulut on kans iso erä. Siinä oli oikeastaan semmoiset niin kuin suurimmat kulut, mitä mulla on tässä asumisessa. Ja tavallaan semmoiset kulut, että joihin mä en sinällään niin kuin voi vaikuttaa. Mutta sitten on kuluja, joihin mä voin vaikuttaa ja hirveästi niin kuin omalla käytökselläni, kuten puhelinkulut. Kannattaa kilpailuttaa ne liittymät, että sulla on oikeasti semmoinen järkipaketti. Mulla on rajaton netti, koska mulla ei ole mitään muuta ulkosta nettilähdettä, että mä jaan mun puhelimesta netin aina tietokoneeseen, jos mä tarviin niin käyttää tietokoneella nettiä. Tai sitten mä teen lähestulkoon kaiken puhelimella. Niin ei ole semmoista niin kuin modemia, jotain muuta, mistä pitäisi maksaa. Sähkölasku. Tällä hetkellä mulla on pörssisähkö, ja se on tällä hetkellä ihan sikahalpaa ollut tänä kesänä. Ja mä ajattelin kyllä, että mä pidän sen, että koska nuo sopimukset, mitä tällä hetkellä on, niin ne on hyvin
ei kuulosta hyville sopimuksille, koska mä asun omakotitalossa, mä pystyn tosi paljon vaikuttamaan siihen, että kuinka paljon mä kulutan sähköä. Mä pystyn käyttämään sitä niinä halpoina tunteina ja mä pystyn mä kävin koko kevään kelkkomassa puita tuohon pihaan ja oon niitä nyt sitten tehnyt tonne, niin mulla on puulämmitys ja sain siis niin kuin työn vaivalla sain ne puut. Ja mä lämmitän taloni pelkästään puilla, ei ole sähkölämmitystä. Lämminvesivaraaja, jääkaappi, pakastin ja tuolla suihkussa lattialämmitys, niin siinä on käytännössä semmoiset sähkösyöpöt, jotka niin kuin on koko ajan. Muuten mä pystyn tosi paljon niin kuin säännöstelemään sitä, että mihinkä vuorokauden aikaa mä oikein kulutan sähköä ja mihinkä en. Jätekustannukset, koska vaikka sä kuinka kierrättäisit, niin se on pakollinen omakotitaloasujalle ja mökkiasujalle, että sulla on se jäteastia ja sitten sä niin kuin maksat sen. Mutta tässäkin on tämmöinen pointti. Jos sä kompostoit itse, ja mulla on siis pokashi, niin kun mä en pistä noita kompostoitavia jätteitä tonne roska-astiaan, niin jätemaksua saa pienemmäksi. Ja silloin pystyy laittamaan 2 kuukauden tyhjennysvälillä roskiksen, joka taas pienentää niitä kuluja totta kai. Näin. Valtava asia, jossa pystyy säästämään ihan järkyttävän paljon, on ruoka. Mä teen lähestulkoon kaiken niin kuin alusta, ihan from scratch, niin kuin alusta asti itse, koska se tulee yleensä ihan hirvittävän paljon helpommaksi ja halvemmaksi kuin ostaa puolivalmista tai valmista. Ja se tarkoittaa siis sitä, että niin kuin perunat ostetaan multaisina perunoina. Tai tällä hetkellä mulla on niitä tuolla maassa kasvamassa. Ja, niin kuin, ja siis teen edullisia ruokia. Teen paljon sitä ruokaa kerralla, jotta mä voin jakaa sitä useammalle päivälle ja sitten laittaa vaikka pakkaseen, jos sitä pystyy pakastamaan. Niin se itse tekeminen ruuassa säästää ihan älyttömästi rahaa. Ja se vie aikaa ja on vähän ikävä, jos ei osaa laittaa ruokaa, mutta mä suosittelen, että opettele, jos haluat säästää siinä ruoanlaitossa tai ruuassa. Ja totta kai mä katon kaupassa sitten, että mun varallisuustilanteen mukaisesti, että mitä mä voin ostaa. En mä osta niitä avokaadoja silloin, jos niin kun ei ole semmoinen rahatilanne, vaan mä ostan sitä ihan suomalaista perunaa, mikä on, ja kaalia. Teen kaalilaatikkoa tai jotain. Että niin kahtoo koko ajan sitä, että mikä on sesongissa, koska ne on yleensä halvempaa. Ja ennen kaikkea sesongissa olevat tuotteet, niin se on aina tuoreempaa. Niin se on parempaa. Ja mä väitän, että mä syön ihan älyttömän hyvin silloin, kun mä teen itse ruoan alusta asti. Mulla ei ole mitään tämmöisiä maksullisia suoratoistopalveluita. Mulla ei ole telkkaria edes. mä en katso niin kuin elokuvia. Mulla ei ole Netflixiä, mulla ei ole mitään tämmöisiä. Mulla ei ole äänikirjapalveluita. Mulla ei ole mitään. Ei musiikkipalveluita eikä mitään tämmöistä. Se säästää yllättävän paljon. Ja hirvittävästi asioita voi katsoa esimerkiksi YouTubesta. Sieltä voi myös kuunnella äänikirjoja tosi paljon. Kirjastojen palvelut ovat käytössä ilmaiseksi kaikille meille. Käytän niitä. Ja en mä tunne, että mä jäisin yhtään niin kuin ulkopuolelle tavallaan mistään, vaikka mä en nyt katso mitään suoratoistopalveluita. Kauneus ja vaatteet ja tämmönen. Siis
sen saattaa huomata, että mä en ole käynyt ehkä 10 vuoteen parturissa. Kampaajalla olisi varmaan ihan aiheellista käydä, mutta se on kallista. Se on oikeasti naisten hiukselle, se on ihan saakelin kallista. Mä leikkelen näitä joskus itse, jos niinku on semmoinen olotila, että ne on. Ja tästä huomaa, että mä oon hennannut nämä viimeksi 2 vuotta sitten, niin se on kasvanut se väri ulos, mutta hennahan ei siis lähde tukasta. Joten nämä on tällaiset oranssilla latvalla olevat. Mä käytän hyvin vähän meikkiä, koska mä en jaksa meikata. On mulla niitä tuolla vaikka hulumykke. Ja vaatteet, siis mä en juuri koskaan käy vaatekaupoissa, koska mä vihaan sitä. Jos mä ostan vaatteita, mä yleensä ostan kirppareilta, koska mä rakastan kirpputoreja. Ja mä teen itse kaikki neuleet, kaikki mahdolliset tämmöistä, mitä mulla on, niin mä teen ne itse, koska mä oon neulesuunnittelija. Ja en sano, että neuleiden tekeminen olisi mitenkään halpaa, koska langat ovat kalliita, mutta kyllä sanotaanko näin, että jos mä teen villapaidan, niin kyllä mä sen nyt itselleni niin kuin edullisemmin saan kuin se, että mä ostan sen 200-300 euron villapaidan, joka siitä pitää maksaa. Pointti. Niin käsin tehtynä. Niin kyllä mä sen nyt itse niin kuin edullisemmin teen itselleni joka tapauksessa. Ja aina mulla on toki se, että jos mä neulon jonkun vaatteen, niin sitten mä teen siitä myös ohjeen, jolloin mä laitan sen myyntiin, jolloin siinä on mahdollisuus, että jos ihmiset ostaa sitä ohjetta, niin mä saan sieltä sitten myös vähän tuloa. Ja muutenkin mä niin kun, kaikki tämmöiset niin kun hygieniatuotteet on mulla totta kai nyt niin kun shampoot. Ja siis mä en ole kyllä käyttänyt hoitoainetta pitkään aikaan, koska mulla loppui se. Ja sitten mä en muistanut ostaa sitä. Ja sitten mä tajusin, että mun tukka ei muutu yhtään miksikään, vaikka mä en laita siihen hoitoainetta. Se on ihan samanlainen. Mä teen joskus jotain öljyhoitoja, jos teen. En ole mikään niin kuin tällä hetkellä elämässäni mikään tämmöinen kauneudenhoitoalan guru, vaikka olen niitäkin töitä joskus tehnyt. Harrastukset. Eläimet on mun harrastus, käsityö on mun harrastus ja mun työ. Mä nautin paljon semmosista ilmaisista huveista, kuten retkeily, vaeltaminen. Mä kerään paljon marjoja, sieniä, josta mä taas saan siis ilmaiseksi ruokaa. Mä asun niinku keskellä metsää suurin piirtein, niin mulla on lyhyt matka, mun ei tarvii lähteä kauaksi, jos mä haluan käydä mustikoita keräämässä tai mitä tahansa muuta. Niin se säästää valtavasti rahaa, mä en osta mitään marjoja. Tykkään semmosesta hengailusta kotona. Mä oon semmonen koti-ihminen. Mä harvoin käyn missään. Ja niin. Mulla on vaan yksinkertaisesti ihan hirvittävän halpa elämäntyyli. Se on ehkä tullut myös pakon sanelemana, koska sitä rahaa ei oikeasti ole laittaa, niin kun jos yritys ei pyöri kunnolla. Niin. Mut sitten, niin, tavallaan silleen, että se on myös valintakysymys, että voisin mä mennä niin kuin parempipalkkaisiin töihin. Ja mä oon ollutkin parempipalkkaisissa töissä. Yksi parhaiten minulle maksanut firma, missä mä olin esimiehenä, niin no mä tein sitä työtä jonkun aikaa, mutta mä en nauttinut siitä yhtään. Ja se, että vaikka mä joudun kituuttamaan nyt ainakin toivottavasti väliaikaisesti, niin mä nautin elämässäni paljon enemmän kuin silloin, kun mä olin siinä parempipalkkaisessa työssä. Niin tää on valintakysymys. Mä oon semmonen oikein niinku mikroyrittäjä, jos semmonen niinku oikea yrittäjä näkee tämän videon ja on silleen, että miksi tuo on edes yrittäjänä. Niin kuin, miksi tuo sanoo itseään yrittäjäksi, kun eihän tuosta tule mitään tuommoista. Että kyllähän, mä oon kuullut niin monesti tämän, että kyllähän nyt yrittäjän pitää saada niin kuin nostettua kunnon palkkaa itsellensä. Mutta minkä sä voit?
siis se, että aikaa menee siihen, että sä niinku ensinnäkään, koska mullakaan niinku tämmöisenä multitalenttina ihmisenä, joka ei oikein tiedä, onko lintu vai kala vai lentokala vai mikä se on, niin menee aikaa oikeasti löytää ne omat reitit ja omat tiet ja omat tuotteet, että mitä mä haluan tehdä ja tykkään tehdä. Ja sen jälkeen, kun sä rupeat löytämään niitä, sen jälkeen lähdet hakemaan ne asiakaskontaktit, ihmiset, lähdet niinku kartoittamaan sitä, että mistä löytyy ne ihmiset, jotka niitä tuotteita niinku ostaa. Niin siihen menee aikaa yksinkertaisesti. Ja mä en henkilökohtaisesti itse vaan yksinkertaisesti pysty tekemään muita töitä samaan aikaan. Niin kuin silleen, mulla taitaa olla 28 eri ammattia, mitä mä pystyn tekemään, mihinkä mulla on pätevyydet tehdä. Niin kuin ihan täysin eri ammatteja. Niin kyllä mä voisin tehdä vaikka mitä tässä samalla, että mun niin kuin taloudellinen tilanne helpottaisi, mutta kun mä oon tullut siihen tulokseen, että mä en kykene luomaan. Mun luomistaito katoaa, jos mä teen 2 työtä yhtä aikaa. Mä en vaan pysty siihen. Se ei ole niin kuin mulle sopiva tie. Niin sen takia olen valinnut sen, että mieluummin kituutan ja elän tosi vähällä niin pitkään, kunnes mä näen, että lähteekö mun yritys oikeasti pyörimään, löydänkö mä siihen ne ihmiset, jotka haluaa ostaa mun tuotteita, löydänkö mä tarpeeksi passiivisen tulon keinoja, että se rupeaa tukemaan sitä mun yritystoimintaa. Mutta jos sä pystyt tekemään muita töitä yhtä aikaa, kun sä lähet sitä sun yritystä kasvattamaan, niin ihan todella hieno juttu, koska se todennäköisesti säästää sinua ihan hirveän suurelta päävaivalta ja peloilta. Että kyllä, kamppailen välillä rahapelkojen kanssa ja sen kanssa, että pärjäänkö mä ja riittääkö. Ja niin se on hienoa, jos voit tehdä vaikka osa-aikaisesti jotain. Mulla on semmoinen tilanne, että jos mulla näyttää siltä, että rahat rupeaa oikeasti loppumaan, niin sitten mä teen semmosia keikkahommia. Mulla on niin monta ammattia, että mä voin hypätä vaikka mihinkä kelkkaan tekemään, tuuraamaan vuoroja. Niin sieltä mä sitten löydän sitä lisätuloa silloin, kun sitä oikeasti tarvii. Niin kun, vaikka jos tulee tämmöisiä yllättäviä kuluja. Yksi iso juttu. Opettele korjaamaan itse mahdollisimman monta eri asiaa. Jos sulla menee vaatteet rikki, opettele korjaamaan ne. Jos sulla menee pesukone rikki, opettele korjaamaan se. Minun pesukone on tuolla hienona esimerkkinä. Selvitä, että onko se asia oikeasti rikki. Vai onko siinä kenties joku kosmeettinen pulma esimerkiksi. Tervetuloa mun suihkuun. Vuosi sitten mulla ei lähtenyt vesihana niin kuin enää päälle. Ja mä purin tämän koko höskän 3 kertaan. Mä puhistin kaikki mahdolliset. Mä en ymmärtänyt, mistä se johtuu. Mutta mä rupesin, kun purin tätä ihan osiin ja atomeiksi ja kokosin taas sen 3 kertaa, niin mä rupesin ymmärtämään tämän toimintaperiaatetta. Ja mä tajusin, että tästä oli mennyt semmoset tästä jutusta, mistä niin sitä käännetään päälle, niin siitä oli mennyt semmoset jengat tavallaan, että se ei pyöräyttänyt tätä auki. Ja siis tää härpäke, tää maksaa yli 100 €. Ja mulla ei siinä vaiheessa ollut rahaa siihen ylimääräistä 100 laittaa. Joten näin vain. Ja siis tää on ollut mulla käytössä siitä asti, vaikka mulla nyt olisi kyllä ollut rahaa korjata tämä. Mutta siis mä en nyt näe niin kuin syytä, että koska tämä toimii tälläkin systeemillä, niin miksi minä rupesin korjaamaan sitä, kun se muuten toimii? Tulin täältä puodilta sanomaan vielä semmoisen asian, että opettele tekemään mahdollisimman paljon itse. Se säästää rahaa. Esimerkiksi ruoka on yleensä huomattavasti paljon parempaa. Mutta siinä pitää ottaa huomioon se, että
Toisinaan itse tekeminen vie enemmän aikaa. Niin yrittäjänä kannattaa niin kuin vähän pallotella sen asian kanssa, että onko mun järkevämpää tehdä nämä asiat itse vai tehdä yritykseni töitä sillä ajalla, samalla ajalla, koska meillä kaikilla on vain 24 tuntia vuorokaudessa, josta noin 8 tuntia on kiva käyttää nukkumiseen. Niin vähän silleen niin kuin katsoa se balanssi siinä, että mitä kannattaa tehdä itse, milloin kannattaa siirtää se aika siihen yritystoimintaan. Niin niissä rajoissa. Toivottavasti tästä oli jotain hyötyä sulle. Ja toivottavasti sä sait jotain vinkkejä, mutta mä toivon kaikkea tsemppiä muille mikroyrittäjille, jotka yrittää tässä Suomen maassa yrittää. Tää ei ole mitenkään kauhean yrittäjäystävällinen maa tällä hetkellä, ja yrittäjän kulut on kovat. Mut yhdet asiat, mistä mä en tingi yritystoiminnassa, on se, että hinta. Mä oon nyt oppinut sen, että jos mä käytän mun aikaani tuotteeseen, esimerkiksi tää korpinkallokoru, tää on nahkanauhassa. Mä en ole itse valmistanut tätä metallista korua. Se on tämmöisessä nahkanauhassa, missä saa sitä pidennettyä ja lyhennettyä. Tän hinta on 23 €. Ja joku saattaa miettiä, että 23 € tuommoista valmista metallikallosta ja nahkanauhasta. Onpa paljon. Mutta sitten, kun lähdetään miettimään sitä, että mä oon ensin käyttänyt aikaa siihen, että mä olen selannut tuolla netin ihmeellisessä maailmassa ja mä olen etsinyt tietynlaista kalloa. Tämä on 3. kallo, mitä mä kokeilen 2 eri liikkeestä. Mä tilasin niitä testiin ja mä kokeilin. Ja ne 2 muuta oli niin huonolaatusta, niistä rupesi lähtemään pinnote ihan välittömästi. Ne rupesi muuttamaan väriä. Niin ei hyvä, ei toimiva. Joten mä käytin aikaa ja vaivaa siihen, että mä testasin nämä tuotteet. Sitten tää nahka. Tää on kierrätettyä nahkaa. Joku saattaa sanoa, että vielä kierrätetty, että sä et ole edes ostanut sitä, vaan sä et todennäköisesti saanut sen ilmaiseksi joltain. Olen. Tämä kyseinen nahka, minun ystäväni sanoi, että tarvitsetko, he on pistämässä sohvaa kaatopaikalle. Minä ajoin sinne paikalle. Minä otin sakset mukaan. Minä leikkasin siitä nahasta kaikki, mitä siitä oli lähteäkseen irti. Minä toin sen kotiin ja minä putsasin sen nahan taustan, koska siis nahkasohvat on semmoisia, että siellä on se vanu, niin se on niinku liimapinnalla vähän niinku kiinni siinä nahassa. Se pitää putsata irti. Sitten se itse nahka. Mä pesin sen nahan, että mä saan siitä kaikki nahanhoitoaineet ja lian ja kaiken paskan pois, että mitä siinä on. Sen jälkeen mä kuivasin sen. Sen jälkeen mä leikkasin sen tämmöiseksi ohueksi nauhaksi. Sen jälkeen mä opettelin, kuinka tällaiset solmut solmitaan, jotka on pysyviä ja joilla saa kiristettyä ja pidennettyä tätä nahkahihnaa. Mä käytin siihen aikaa ja vaivaa, että mä opettelin tekemään sen. Sen jälkeen mä otan siitä kuvat, nyt puhutaan siis verkkokaupasta, mä otan siitä mainoskuvat ja kirjoitan siihen mainostekstin, lataan sen sinne verkkokauppaan. Tämän yhden korun tekemiseen on mennyt lukemattomasti tunteja. Niin kyllä mä sanon, että 23 € tästä korusta on jopa alakanttiin. Se, että sä maksat jostain tuotteesta, niin sä et pelkästään maksa sen tuotteen materiaaleista, vaan sä maksat siitä materiaalista, sä maksat siitä, että se yrittäjä on käyttänyt siihen aikaa, vaivaa ja rahaa, että se on kyennyt tekemään sen tuotteen valmiiksi. Ja siitä taidosta, mitä se on niin kuin vuosikausien aikana oppinut ja opetellut ja itse maksanut siitä, että hän on pystynyt oppimaan sen taidon. Se on se, mistä niin kuin maksetaan yrittäjälle. Mutta mä en missään nimessä myy polkuhintaan käsitöitä, koska sillä ei tee hallaa kuin vaan itsellensä ensikäteen
ja kaikille muille käsityöyrittäjille, jota sun siinä piirissä on. Tuotteesta kuuluu saada sille kuuluva hinta. Ja mä uskon, että ne ihmiset, jotka oikeasti haluaa sen tuotteen, tää on ihan sama, että mä otan esimerkkinä nyt Cos by Cosmein villahameet, jotka on ihan loistavia. Ne on ihan parhaita talvivarusteita, mitä ihmisellä voi olla. Niin ne on tyyriitä, mutta ne ei ole niin kuin mitenkään päin tyyriitä siihen nähden, että mitä hän on käyttänyt sen vaatteen suunnitteluun ja siihen, että siinä on aitoa villakangasta ja näin päin pois. Mutta mulle se oli niin kuin kallis hinta. Mutta koska mä halusin sen hameen, niin mä säästin. Ja mä ostin sen. Ja nyt mulla on niitä 2 kappaletta. Niin mä uskon siihen, että kyllä se ihminen, jos se niinku haluaa sen tuotteen, niin jos sille ei ole siihen just silloin rahaa, niin hän säästää sen kyllä. Että jos olet käsityöyrittäjä, niin älä aliarvosta sinun työtä, ammattitaitoa. Vaikka se kuinka tuntuu silleen, että sä et saa yhtään myyntiä, niin älä lähde siihen halpuutuskauppaan. Me ei ikinä pystytä kilpailemaan minkään Kiina-kaupan kanssa. Niin kun, ja ei pitäskään, koska se on ihan eri konsepti. Se, että sä teet näillä sun käsilläsi jotakin, niin arvosta niitä niin paljon, että sä otat niistä kunnon hinnan niistä tuotteista. Tällainen saarna satun kornerissa tänään. Mutta hei, laita muita vinkkejä, jos sulla on, että miten pienyrittäjä, mikroyrittäjä niin kun voi elää vähemmillä menoilla tässä maailman ajassa, jolloin sitä taitoa ehkä tarvitaan. Onko sulla muita vinkkejä tähän lisätä? Hyvä. Ota kanavasta tilaukseen. Kiitos. Hei hei.